Hei kaikille ja tervetuloa videomarin ja oikein ihanaa kesää kaikille. Mä haluaisin tulla nyt testaamaan tämmöistä glittermaskaraa Kimalle ripsiväriä. Niin ajattelin tulla näyttämään teille, että mikä tämä on. Miten toimiiks tää ja näin. No. Jos vaan se olisi auki, niin... Niin. En mä saa auki tätä. No, siitä auki. Juu, sakset. Kätevä. Aukeshan se, eli se on tämmönen. Sitten voi mennä pois. Tää on semmonen kuin Sweet Lux. Tämmönen maskara. Älkää vettäkö mun naamasta. Laitoin kyllä meikkivoidetta, mutta valuu silti. Silti valuu. Tuo on ihan törkeen kuuma tuo pihalla ja tälleet. Näin. Näin. Mutta ei tästä aleta tehdä muuta kuin laittaa ripsiä. Jos mä nostan teitä ihan pikkasen ylöspäin. Näin, mulla on peili tässä. Katsotaan. Näkyykö mitään? Näettekö te mitään kimallusta? Ei tästä kyllä hirveästi tuu tätä kimallusta. Tulee sieltä. Jonkun verran ainakin. No niin. Mitä olette mieltä? Näkyyks nää? Tää glitteri, mä ostin tän normaalikaupasta. Kyllä sieltä jotain kimallusta tulee. Joo, kyllä sieltä kimallusta näyttää tulevan. Mikään paska tuota. No joo. Ihan ok, en mä tiedä. Näkyykö se, mutta... Kyllä, mulla tuli vähän kimallusta. Tää oli ehkä jotain 2,80 € normaalissa. Oli pakko ostaa, koska glitterit on aivan ihania ja näin. Oletteko te nähnyt näitä normaalikaupassa tai onko teillä koskaan ollut mitään glitterimaskaraa tai mitään vastaavaa?
mikä tekisi niinku ripsiin, tiedätkö, kimallusta, mutta joo, mutta ei mulla muuta. Mä haluaisin vaan tulla testaamaan tämän glitterimaskaran teidän kanssa ja näin. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Muista tilata mun kanavista, tehdä sitä vielä seuraamaan Instagramissa, seuraa mun blogia ja näin. Mutta kaikille aivan ihanaa kesää. Näemme taas ensi videossa. Hei!